No niin, muodossa kaikki, tässä on Mirtu Gamer, ja tää on vähän tämmönen sekainen video, jossa on muutama juttu, josta mä haluaisin niinku puhua ja silleen. Ja eka on tietenkin, kiitos kaikille 3000 subista, no nyt on jo kohta 3200, että subi tulee hiton nopea. Mutta kiitti kaikille tosi paljon, ja siitä, että ei jaksa katsoa mun videoita ja kommentoida ja jättää likeä. Ja jos joku kertoo kavereille, niin tosi paljon kiitos siitäkin. Ja tämän videon se tarkoitus oli varsinaisesti se, että mä näyttäisin, kun joku pyysi kommentoi. Muutama tyyppi kysyi kommentissa, miten mä kuvaan nämä mun videot, kun mulla ei ole elkato. Ja mä näytän sen tässä videon lopussa, mutta vielä yksi tuota sitä puhuu! Ja tästä ennen mä haluaisin niinku selittää. Mä saan niinku päivittäin pleikaa kaveripyyntöjä. Ja sitten YouTubessa kommentteja joka päivä, että voidaanko pelata matsia, että mikä sun PSN-nimi on ja niin edespäin. Mä en hyväksy kaveripyyntöjä, joten turha kysyä. Ja se syy siihen on se, että mä oikeastaan pelaan pleikkaa varmaan enintään 4 kertaa viikossa. Ja niistä 2 kertaa sitä, kun mä kuvaan, eli se mä ainakaan voi pelaa. Ja sitten muut on sit sitä, jos mä pelaan edes niin paljon pleikalla, niin sitten se on vasta, että mä haluan niinku, no nyt mä pelaan FIFAa aika paljon, koska mä haluan harjoitella. Et mä en ihan täydellisesti floppaa tossa Dubain turnauksessa. Mut siis se on just se, että mä en niinku mitenkään niinku ehi pelata niinku kaikkiin vastaan. Ja sit se on siellä helvettiä koko ajan, jos niitä saatana invaittei. Niin se on se syy siihen, miksi mä en niinku, koska jos mä oikeesti niinku hyväksyisin yhtäkkiä kaikki muutuis. Snap 100 kaveria lisää, jotka pyytäis aina kun mä online, mua matsi tähän tästä viestei. Mä en pystyis oikeesti handlaa sitä yhtä. Et sori, mutta se on vaan totuus. Mun nyt tähän varsinaiseen juttuun. No niin, elikkä nyt mä näytän tämän, mitä mä siis varsinaisesti niinku kuvan. Elikkä jos nyt mennään vaikka FIO 15. Sori, mulla on kurkussa jotain paskaa tää hetkellä. Niin mennään, kun päästään tästä aloitusruudusta pois. No niin, eli mä teen silleen, että no pleikas on hyvä sinänsä, että tää kuvaa koko ajan, että aina kun sä oot tallentaa joku jutun, se on vaan niinku päällessä yhtä nappulaa. Ja sit sä sitä tallentaa viimeiset 15 minuuttia, mikä sä oot niinku pelannut. Mut mä teen silleen, että kun tässä on tää, niin tässä on tää share-näppäin, niin tuplaklikkaa sitä kaksi kertaa. Niinku painaa 2 kertaa tosi nopee, niin sit tonne yläkulmaan tulee semmonen merkki, kun mä näpäytän tässä 2 kertaa nopee. Tommonen merkki, sitä tarkoittaa, että nyt se on niinku ns pyyhkinyt kaiken aiemman pois, ja nyt se alkaa niinku kunnolla kuvaamaan. Ja nyt leikitähän, pelataan tässä niinku yhden puoliajan. Mä teen siinä, että niinku puoliajalla mä niinku nopean kuvaamisen alta uudestaan. Eli mulla on yhdessä perus Road to Revision 1 jaksossa 4 eri klippiä. Niinku yksi klippi per yksi puoli aika. Ja sit kun mä haluan tallentaa sen, mä painan 1 kerran sitä share-näppäintä. Ja tuolta painan sitä tallennan videoleike. No nyt mä en jaksa painaa sitä, koska se nyt oikein on mitään sen arvosta, mutta kuitenkin. Ja sit sen jälkeen sen pitää mennä, se menee sen galleriaan, eli tonne näytötallennusgalleria. Sit sieltä valitsit sen pelin, no eli FIO 15. Ja tässä näkyy nämä kaikki, mitä on kuvannut. Ja sitten se, miten siirretään sinne. Niin jos mä vaikka siirrän tän, niin painan optionsia. Sitten tänne sivulle tulee tämmönen. Ja sitten siitä painetaan kopioi USB-tallennuslaitteeseen. Ja sitten kun sitä painaa, sä saat valita, mitkä kaikki klipit saat kopioida. Ja sitten sun pitää laittaa joku USB-tikku tuohon pleikkaan kiinni tai jotain. Ja sitten sä alkaa siirtää sinne, ja siinä menee muutama minuutti, kun siitä sinne. Ja sieltä mä siirrän ne koneelle ja editoin ohjelmilla. Et ei se sen niinku vaikeampaa oo. Että joo, tässä sinulle tai teille, jotka on tätä kysyneet. Ei tässä oikeastaan ollut muuta. Muistakaa, että tykkäys ja tietä kannasta vielä tehnyt niin ja seurata Twitterissä. Ei siinä muuta. Ja mä toivon, että auttaa jotain ihmisiä. Joo, se on moro.